Ei sinne on nyt niin paljon, kun kanskierro vai ei? Se ei oo, se on ihan vitu hyvä aina. Tää vitun potilas, tää vitun paska mopo. Tässä silikoonilla ja kaikilla voiva hörpä. Juu, tää on tää. Mikä? Yamaha DT. Ei vaan, kyllä tää taitaa ihan Aprilia SX olla, kun on tää paska korkki ja kaikkea. Rokkimies ei kuule mitään. Tää kantti vois pistää noita vitun tarroja lisää, alkaa näyttää vähän paskalta tää mopo. Kyllä vesi kiertää. Mistä se on jotain 7 eri väriä tässä vitun koneessa? Tää on gulakki, tää tulee olemaan gulakki. Harmaa, valkoinen, viittu, vihreä, oranssi. Kampuran kierteet vitulla. Vittu mikä vitun romulla. Vesipumppu olee siellä vitun perillä. Puuttuu vielä kyllä tommoinen yksi pultti, että... Juu, en tiedä, eturatas kyllä lentää saatana sama vauhtia kuin mies mopon kyydissä. Moottori kasassa. Vielä tulee kiukkuvingut. Joo, tänne voi laitettu. Hyvä, en mä tiedä. Joo, en vittu tiedä. Ai vittu! Se ottaa swinginkin. Niinpä tietenkin. Uis! Pidän tuon vitu. Mitä? Menisikö se siitä? Paina siitä alaspäin se kone. Ei mene alaspäin, mutta se on Eiku niin onkin juu. Sä ylöspäin. Oi pitunne. Juu, toi varmaan pätkästään tosta vitun videosta. Tää jätkä ei oo tumma johon. Mennään ihan sen ylös. Pitäis tää mopotin tähän sinne päin. Pistät vaan pultin Kiinni laittaa. heftiin. Tuleeko sieltä? Juu. Näkyy. Oliko hyvinkin? Noin. Nyt se menee. Kannutta vähän tää. Ei vitu, se on... Olisiko se siitä? Ei. Ei siitä menee Veeti, siitä. Ei välttämättä, no kokeile. Onko se päättää? Pitää Tulee. Joo, siinä on täydellinen, siinä on vitun täydellinen. Noin, näkyy täällä jo. Noin. Sitten vaan pitää saada tuo koe kireellä. Meidän kun tässä on tämmönen väli. Ei oo kyllä maho. Tää ei kyllä... Sieltä puuttuu joku vitu holkki. Sieltä puuttuu vitusti kaikkea. Siellä on moottori. Ai että, Virimallin sytytystulppa. Tarkennan vitu huora. Siinä on vittu Iridium NGK. Kipinä löydetty. Jumalauta.